Tiedätkö mä tämmöistä saan tuonne varastoon? Joo, ne on vain niitä ylimääräisiä. Siellähän on se laulettu niitä vaikka. Joo. Tää on niin kaukaa, että... Se on Pietarin kalasaalis nyt. Ja tässä oli äsken kauheasti sakkiakin tässä ja näytti, että ne rupeaa yhdessä näitä perkkaa. Kyllä ne nyt on jo mennyt pois. Mistä sen tietää vaikka rupiavakki porukalla. Hirvetä ahaveni. Panna muipussiin, pitää punnita kokonaan. Sitten saa tarvita kaukaan. Kun mä Anna-Liisa nostanut tämän verkon. Ja nyt se on siinä kalastaja itse. Eipä tässä oikeastaan mä pääsin käymään puuseissa. Tääpä nyt Arvoa montako niitä? No, 15 ja sitten vielä tuo päälle. Ja tuo tuli yhden puun. Häh? Tuo pikku. Älä. Nekö syö toisiaan? Totta kai. Kiloa, 12,5. No pikkuista vale 13 kiloa. Oho. Ja montako niitä on nyt vielä tulee? Hän sai... 2 kiloa miehiä. No niin, kukaan se oli se kalankäsittelijä. Siinä on nyt sitten hauvakkaa maahan tai haulako se oli oikein yleensä. Se on hyvä kuvakulma nyt, jos ymmärtäisi vaan mitä siinä tapahtuu. Oliko se nyt se vilerointi? Jaha, ja nyt lähtee nahka. Jumalista. Tällä. Varsinkin tuo ilmiö on. Joo, kyllä. Peleekö emäntä? Kyllä susta vielä joku hyvä emännää saa. Eihän siihen tarvitse ennen. Niin, siinä ilmoitettiin. Niitä oli pikkusta. Mutta Se ei oo myrkyllä. Sitä lähtee kaikki ruojokki noin pois. On ne tässä muuten justiin. On siinä se sama. Mutta jos noin niin joulunakin ajattelisi, että lohen tuosta fileroi, niin onko siinä... Ei lohta tarvitse tämmöistä fileä. Eikö? Ei. Mikä ero siinä on tähän kalaan? Ja sitten tää on niin paljon ruotoa. Jotenkin se varmaan noin pitäisi ottaa. Niin se on, mutta se olisi parempi puukko. Niin Vai onko puukko huono? Pitäisi olla parempi, niin sen Et sä kaupasta kuitenkaan osta muuta kuin lohifileä. Ja mikä se siellä metsässä? Mutta ei se siltikään ajattele, että se ahvenfileet, vaikka se sen yli 20 se kilohinta onkin. No se lähti tekemään nyt sitä ja se missaa tämä homma, mutta kun mä just... Kyllä mä en ymmärrä noita televisiomiehiä, kun ne yrittää kuvata. Tämähän on tosi vaikea. Saa jo jostakin kainalosta kuvaa, että mitä siinä tapahtuu. Kainalosta. No kainalosta, No, mä koitan kuvata. Eikö sä oo ees? No niin, että sä oot tuosta. Mulla on kurkku taas kipiä. Sehän se tässä on niin kaikista tärkeintä, on tarpeeksi terävät puut. Niin, eihän siinä siis, kun
hyvä puukko, niin siinä me yhtä. Muistan joskus töissäkin justiinsa, kun oli laatikollinen lohia, niin eihän siinä mennytkö muutama 10 minuuttia, kun oli kaikki niin fileenä. Ja se oli aivan nautinto niitä siinä vedellä. No joo, kyllä niin siinä mielessä se on vielä Niin helpompi. on. Mutta sen mä ottaisin ensin, ennen kuin sen leikkaisin, niin mä vetäisin siitä sen. En mä tiedä. Musta tuntuu, että eikö se ole helpompi, kun sitä on pitemmästi. Ja sitten vetäisin. Mitähän se nyt siitä sitten ottaa? Oli kyllä ihan hyvä. Noin päin. Eikö ollut hyvää veto? Kyllä. Yes. Tämä on opetusfilmi. Ja Minä näytän meillä on nyt opetusfilmejä tästä monesti. kukaan tulee No niin. ne ei tullut nyt videolle nuo teidän sanat ollenkaan. Mutta sinne ei käynyt kuinkaan. No kun se Tarmo sitä piikkiä tuon. Mihin se meni? Niin se nyt jäi Se se teki mies. se haavan. Paljonko tämä paino? Mitä se ehdotus on? 870. 2 punterilla punnit. Kyllä sitä, mä sanon, että sitä nyt Jukkaa kyllä harmittaa suunnattomasti, kun se ei lähte. Aivan sata. Tuliko niitä muikkujakin Mutta paljon? samasta paikasta saatiin silloin toissa Tämä on nyt se alako-osa, jota mä en oikein ikään ymmärrä. juhannuksena. että mitä Ongella se- 2 semmoista suurta aaventa. Kaikki nuo sisälmykset pois tietenkin. Niin, ongella. Jostakin se oli ottaa kyllä niitä ällistä. kiinni ja sillä vettä. Tänne kiukset ottaa pois. Kiddukset. Ai siitä otettiin kidukset ja sitten kun kaikki muu Tuossahan on irtoaa vai? semmoinen sekin rauta, millä saa nuo sisukset. Joo, lusikallahan ne saa hyvin. Ja tuosta piti ottaa kaukaa, kun siellä on niitä piikkejä vaikka kuinka kaukana. Tästä tulee opetusvideo, niin kaikki vaan kehittää. Jaha. Eikö niin? Mitäs Elia nämä nyt Niin. olikaan? Tästä sitten ruvettiin Kylkievät. Kylkieväät. Mä joudut oikeasti sieltä ne kuvat. Niin. Noin se kääntyi sitten Mun tuonne pitää katsoa takapäin tuo puu. opetuskuva. Panpa sormen pois, kun tulisi semmonen yksi. Ajatellaan. Kokinkuva. Se jää siihen päähän nyt sitten se osa. Nämä yksi on viilan kanssa tässä. Niin mä mietin sitä, että olisi nähnyt sen piikin. Vaan nythän se vissiin Kohta se tulee käyttöön. Tämä oli se Paula-idea, että ensin nämä ottaa. Nuo Se ensin. oli. Siitä huomataan, on mä videoinut Nuo. Kyllä. Se oli heti niinku ammattilaiset. ammattilaisen kommentti. Muutama 1000 kiloa. Ehkä. Muutama tuhat kiloa. Mm. Tässä se ei huomaa, että tämä on tylsäkö tämä. Tuo nahka mennä millään. Se on kyllä ärsyttävää. Miksi se et saa sitä piikkiä? Ei se vielä. Okei, nyt tää on se tämä hetki. humpuukivehe sitten. Kaikki hiljaa. Näistä pystyy Anna-Liisalle tekemään sitten kengänpohjat näistä nahkoista. Eikö niistä tule Onko se niin paksu? bikinit? Ai bikini. Mä muistan aina Spaarissa, kun oli se yksi Markku siinä, mä olin siellä keittiöllä töissä, niin siellä justi, se ei ollut, Komia mitähän kallaa se oli, kun se ei ollut minusta on. Jumalaton läjä oli siinä niitä nahkoja, niin se sanoi, että hei, vie noin johonkin ompeleemilla, niin se tekee sulle noista No mä bikiniä. ottaisin tähän nyt. Ei oo kaikilla semmoinen. Ois näyttänyt mulle sitä. Meidän pitää vaan pienempiä kaloja saada, että saatte kunnolliset bikinit. Isompia, Ei, minusta kun tuntuu. pienempiä kaloja, että kun tulee bikini. Ne on liian isot. Ainakin jos Teija tarvii semmoiset, niin pitää, ei niin isoja haavenia ole. No niin. Ja sähän nyt puhuttiin siitä vaan, että se on kestävää Niin, nyt tuon Niin, mutta kokoisessa. ne ei voi katsoa sitä ommella yhteen, kun on Ai joo. niitä Niitä voi tosiaan ommella yhteen kärkänahkasinkiä näistä. ja muita, niin miksei voi olla. Voihan niitä tosiaan. Haaven nahka bikini. Onpa siinä läjäfileitä, herra varmaan. Kyllä se olisi Kyllä ne kovaa. muuten teki niistä, sehän joku taiteilija, eikä mikä se oli, niin teki On niistä tehty. kalanahkosta Joo, käsilaukkuja ja kaikki. niin on.
Eli tässä on nyt siis periaatteena sen, että se pää jää tuohon, että siitä voi pitää kiinni, että sen saa vejettyä. Sehän piti olla poutapäivä tänään, mutta mitä ei sitten tätä aurinkoa näy. Koko ajan sivuuttaa jotain. Näin se käy, kun sen osaa. Ja sitten taas nuo ruorot tosta ensin pois. Ja oliko tämän jälkeen vielä joku työvaihe sitten? On, tietenkin file irrotetaan tuosta nahkasta. Ai niin se, joo. Noin. Koko iso lautanen alle, että se valuu sinne se märkyys sinne alle. Eikö? Näin. Pitää kuivempana niitä. Kö? Niin. Joo. Joo. Vähän pieni tuo lautanen. No niin, Mitä sitten? siinä ne on. Antako paistaa? Eikö niitä suolaa? Siellä yhtä aikaa keinuassa perkoillessa laitetaan ruokaa. Pietarin kalasaalis on valmistumassa. Hyvä ja kuuma. Niin. Ja perkoilla keinuu aina välillä. Laulaa on huimannut tässä ruoanlaiton lomassa. Niin keinuu joo. Mutta rasva on jo suhteellainen aika. Aha. Rupeaa olla jo rasvakin suhteellisen suorassa. Kyllä tämä tässä ja nämä on kuulkaa ready. Täällä on hajuaa. Voi. Joka päivä joukkaan tämmöistä ruokaa. Niin. Että niinku affenfilettä. Niin affenfilettä ei ole joka päivä. Kilohinta päälle 20 pitkästi. Siinä ei nyt koko tuo isommaksi mä paistan eri. Mutta vieläkin. On siinä vieläkin. Maitokastike. Ja lasit. Mutta nehän ei pysty sitten yhdellä kertaa niitä vielä. Niin. Anna olla siinä. Näin alamme tässä kohtaa nauttimaan kalaruokaa. Pitäisikö nämä saunanpesäkin sitten? Mä en tiedä, haluaako ne ukot käydä viruttelemassa niitä kätsiä semmosia, minkä mä olin tehnyt, levittänyt sen yhden hammeen kädestä sitä varten, että mä sen paan tänne ja lehtin sitten. Mä muistan koko. Ja kun se tuntuu, että ei me täällä niitä säästää nyt ole. Voi, leipä, maito. Se, että kun miehet on töissä niin kuin viimeinen osa. Kyllä, Ei nämä tiedä. juuri sitä. Teija, saiko sä? Aika pitkästi. No hyvä. Siis ai videoa, mutta Video. et ottanut kuvan. En. En minä nyt justiin, että pannaan se Vinilläkin odottamaan tuonne. Onko hyvä? Siinä on tuota juustoa. Tämä on paparo. Niin kävitkö vähän silmällä kädessä?